Morjes. Spesiaali lähetyksen aika täältä Montenegrosta. Taustalla näkyy, käännän ihan hieman tästä näin, niin näkyy hienoa vuoristoa, noin, ja meikäläinen. Oli pirun vaikea löytää paikallista viinaa, kunnes sitten löytyi yksi pullo tällaista Lojovarakia rypäleistä tehty tisle. 48,5% maksoi tuossa paikallisessa T-Market Lassessa niin 18,69 viekottelevasti tämä pullo. Ja tämä nyt on sitten muskat rypäleistä tehty tisle. Ja kaikki oli serbialaisia tai sitten kroatialaisia tämmöisiä tuotteita, mutta löytyi sentään yksi tällainen montenegrolainen viinatuote. Olutta täällä toki on yksi merkki ainakin, mutta mennään tällä. Ai, että mikä pontikka sieltä tuli raikkaasti. Vähän semmoinen tekila. Tekilan tuoksu ja tää on varmaan aivan helkkari hyvä. On siinä vähän semmoinen rusinainen rypäle meininki. Tai mites se maku? Totutusti paikallisen T-Market Lassen lämpöisenä kaadetaan kurkkuun runsaasti. Noni. No ei hassumpi. On siinä vähän semmoista pientä pontikkamaista makua, vivahdetta, semmoista pahvilaatikkomaisuutta ja tekilamaisuutta ehdottomasti. Mutta ottaen huomioon, että alkoholia on 48,5%, niin ei juurikaan potki. Mutta täytyy sanoa, että jos tätä illan kittaa jonkun kanssa, niin aamulla varmasti röyhtäisyyssä maistuu tämä tuote. Tässä on kyllä omintakeinen semmoinen, että saattaa olla, että alkupuras oli hyvä, mutta ei tätä nyt ihan hirveästi. Tämä saattaa olla, että tämä jää siivoojalle sitten särvittäväksi, kun täältä aika koittaa ja lähdemme pois. Hieno aurinko tuolla vaipuu maillensa vuoren takana ja meri siellä sitten kimmeltää hienosti. Montenegro on ihan hauska kaupunki, maa. Täällä tää on tämmönen hyvin vuoristoinen ja täällä ei kaikki ole ihan sillä lailla kohdillaan niin kuin tuolla meillä EU-maissa, mutta ei sen väliä. Se on ihan mukavaa, että meininki on rentoa ja paljon on kissoja. Jos olet kissan ystävä, niin tule Montenegroon. Tai ainakin tänne... Mikä tää on? En mä muista. No joo, anyway. Oikein hyvää loppuviikkoa teille kaikille. Palataan vielä sitten viimeistään perjantaina aiheisiin ja katsotaan sitten lisää. No niin, hei hei.